Iina Meikäläinen juhlistaa pokaalin kerran. Tervetuloa jälleen katsojat Tinken kanavalle ja Football Manager videosarjan pariin. HJK:lla jatketaan niin kuin on tapana ollut. Otin tämän ruudun tähän. Näette vähän, että miten tuolla Veikkausliigassa pelit on edennyt. Meillä on 4 peliä vähemmän kuin Kupsilla ja pistetä riittävästi enemmän. Eli Suomen mestaruutta kohti ollaan taas menossa. Pelattiin 63 ottelua Veikkausliigassa ilman tappioita, kunnes tuli Ilves vastaan tuossa Ajax-matsien välissä ja voitti meidät 2-1. Mutta tänään sitten karsitaan UEFA Eurooppa-liigaan 4. karsintakierros ja Dinamo Bukaresti on meillä vastassa. Dinamo 1948 Bukaresti. Edwin Krona on tehnyt 17 maalia yhteensä nyt Veikkausliigassa. Teki 4 maalia meille myös UEFA Champions karsinnoissa. Erik Tonne pelannut erittäin hyvin aina kun on kentälle vaan päässyt. Nythän sitä on nyt pidetty tuolla vaihtopenkillä aika paljon. Mennään vielä katsomaan tuo Selude täältä. Eli edellisen kerran kärsittiin tosiaan tämä 2-0 tappio kotona Ajaxille ja sitä ennen kärsittiin myös tappio Ilvekselle. Siellä Vahid Hampo onnistui meillä maalinteossa ja no sitten palattiin taas voittokantaan kiinni. KTP tuli Helsinkiin vieraille ja Edwin Kronaa, Chudanek ja Chuan Alano meillä maalintekijät. Ja tänään sitten UEFA Eurooppa-liigan karsintamatsi. Pelataan nämä molemmat matsit taas tälle videolle putkeen. Mennään katsoa kuinka näissä käy. Siinä on sitten tämän päivän pelitaktiikka romanialaistiimiä vastaan. Hallissa on Chimaa, Boua, Kojola, Oshognesi, Tonne puolustuslinjana. Bruno Kosedi, Matthew Smith ja Mokoena on tuossa keskikenttä. Sitten on Sekura tutulla hyökkäävän keskikentän paikalla ja Riski ja Kronaa tänään kärki kaksikkona. Syy siihen, että en pelaa 3 kärjellä on se, että Eero Markkanen on huonossa pelikunnossa, kun on palautunut just siitä loukkaantumisesta. Ja Mosakan ei ole nyt kentällä sen vuoksi, kun se palautui pienestä loukkaantumisesta. Ja Erik Tonne taas on pelannut loistavia otteita niissä europeleissä, missä se on ollut nyt mukana, niin sen vuoksi mä pudotin nyt Clark Vidicin pois avauskokoonpanosta. Poua ihan vaan sen takia kentällä, koska se on parempi kuin Roni Peiponen tuolla oikein laita pakin tontilla. Joukkue näyttää ihan semi hyvältä. Katsotaan taas, paraneeko täällä. Joona Toivion kautta paranisi kyllä ratingit jonkin verran, joten ehkä peluutan Toivioon tuolla. Ehkä mä nostan sinne kuitenkin, onko Franco muuten, oliko se loukkaantunut? Ei kun se on, niin kuin mä rotaatiojoukkueella pelasin viimeksi, niin sen takia Franco ei ollut kokoonpanossa ollenkaan. Mä nostan ton Franco tonne kokoonpanoon. Se on kuitenkin niin kuin star ratingiltään meidän paras pakki Oshognesin kanssa. Nyt näyttää hyvältä tää tähtimäärä täällä. Keskitytään kyttää vastahyökkäyksiä. Dinamo on kuitenkin meitä parempi tiimi. Niin ei kannata lähteä yltiöpäisesti haastamaan tätä välttämättä. Koitetaan vastaiskusta saada ne maalit. Sieltä marssitaan sitten kentälle tuomareiden johdolla. Romanian pelaajilla on nyt sitten punaiset peliasut. Helposti erottuu ainakin nämä joukkueet kentältä. Bukarestilla kun tulee ensimmäinen highlight, se pelataan Senttiinin kautta sieltä Senttiini. Mikä sen kaverin nimi nyt sitten olikaan? Salomao. Siihen vaan kiinni, pallo pois sieltä nyt. Mokoena älä yhtään siellä juokse ympyrää, vaan otat sen pallon pois niiltä. Ja kyllä menee. Ahmed J. helpon näköisesti upottaa. Helvettolainen, jos tää nyt europelit katkee heti tällain. Tsemppärissä ei päästy 3. karsintakierrosta pitemmällä ja Eurooppa-liigassa näyttää kaatuva jo heti ensimmäiselle kierrokselle, mikä päästiin mukaan. No, tää on nyt sitten tää kausi HJK:lle
suurta pettymystä europelien suhteen. On pakko nostaa tota hyökkäystä nyt sitten. Ei tässä ei auta jäädä tuleen makaamaan. Nostetaan tempo kovemmaksi. Syötellään vähän suoraviivaisempaa. Ja hyökkäysviivoja ja puolustusta pikkasen ylemmäs. Prässätään niitä oikein kunnolla. Ja Bukarestille, kun tulee highlight, ja se saadaan kyllä Sekuran toimesta toimitettua sitten kohti riskiä. No, vastustaja sen sieltä sitten hoitaa taas. Oi, Shognesi, nyt on Edwin Kronaa irti. Tästä pelitasoihin. Eikä tuu. Ei tuu maalia. Hyvä torjunta oli vastustajan veskarilta. Sekuran kulmapotkulla kuitenkin jatketaan erikoistilanne. Meille ja Franco puskee vaarallisesti ja se on Santini torjuu taas. Erik Tonne vuorostaa nyt sitten kulmapotku antaa toiselta puolelta. Nyt ei löydy omia. No, päästiin avaan tota omaa hyökkäyspeliä kuitenkin tuosta, niin ehkä se siitä. Olte Anu. Mistor. Salomao. Toi Chima on nyt kyllä jotenkin täysin unessa tuolla meidän maalivat. Ihan unessa. Ei, ei, ei ja vielä kerran ei. Salomao painaa 2-0. Toi nyt on meidän maalivahti totaalisella kuutamokävelyllä. Mitä liian se tuolla tekee? Ei juman kautta mikä veskari. No kai se on nostettava wingbackiksi nää. Tonne ja Bouahi pääsee tukeen tuolta hyökkäystä. Sitten otetaan myös käyttöön overlapit tuolta molemmilta laidoilta. Voi perhana, kyllä tää on tuskien taivalta nyt europelit HJK:lle. Ottakaa nyt jotain peli-iloa siellä kentällä. Erik Tonne, sivuraja heitto, se menee Matt Smithille. Ja Santini hoitaa sieltä palloja. Mitä tekee Santini? Se oli vähän heikompi suoritus. Franco ja Chima, älä nyt saamari pelaa sille Chimalle, se on pelannut todella heikkoa peliä, niin sen kautta nyt ei kannata yhtään pelejä enää lähteä rakentamaan. Sekura, Riku Riski. Hyvä löytyy sieltä Boa. Laina laitapakkimme löytyy sieltä. Oi, oi, oi. Siinä oli Matt Smithillä tilaisuus kaventaa. Ei me nyt lähetä mitään suoraviivaisempaa peliä muuttamaan lyhyt syöttöpeliksi, vaan me tullaan täältä nyt. Huhhuh. minuuttia kellossa edelleen on vierasjoukkueen 2-0 johtolukemat. Se tietää seuraavaan peliin jo sitä, että meidän on pakko tehdä 2 maalia, että päästään edes vierasmaaleissa sitten tasoihin. Mokoena valittanut sitä, että ei saa peliaikaa. Nyt se oli avauskokoonpanossa. Hyvä syöttö sinne Riku Riskille ja sieltä tullaan maalin päähän. Näin ollaan päästy siihen maalin päähän edes. Boa, Mokoena, parivaljakko häärää siellä oikealla laidalla kenttää. Riku Riski sieltä löytyy. Näin on lukemat 2-1. Vierasjoukkueen johdossa tietty mennä. Ei ollut paitsiossa kumpikaan. Ehkä Kronaa oli paitsion puolella, mutta Riski ei ollut. Ensimmäinen puoli, joka taitaa näihin lukemiin nyt päättyä. Me ollaan saatu kyllä ihan hyvin nyt tilanteita aikaiseksi. Vielä vaan konkretisoidaan nämä
maalipaikat. Sitten painetaan tasoihin ja mennään vaikka maalilla ohitte. Erik Tonne on pelannut tänään apulaismanagerin mukaan huonosti. Katsotaanpas nyt, mitä tässä nyt pystyisi vielä tekemään vaihtoja. Bruno Gosendi on ollut kyllä erittäin heikko. Vaihdetaan Mokoena ja Gosendiin puolet. Gosendi osaa pelata tällä laidalla paremmin. Ehkä se on vaan vierastaa tätä kentän vasenta puolta. Tuo Erik Tonne nyt tossa vähän. 6,5 reitingi, no ei se nyt niin huono vielä ole. 6,3 alkaa olla ja huono. Edwin Kronaalla sellainen on täällä. Se Kronaakin taitaa vaatia siihen sen targetmanin vaan vierelle. Helpottaa tilannetta. Smitti 6,4. Ja huono kuntoisin pelaaja tällä hetkellä kentällä. 81%. Tehdään näin, että Smith pois kentältä, Eero Markkanen targetman support siihen. Näillä mennään. Laittaa hyökkäykseen lisää voimaa. Yksi pelaaja lisää sinne hyökkäyspäähän. Nyt tarvitsisi tuonne saada enemmän lukemia. Syötellään vähän. Ei mennä ihan niin kuitenkaan. Päätä pakkaa. Tarvitsisi saada myös tämä syöttöprosentti onnistuu paremmin. Se lähti pikkasen sieltä kipuun ylöspäin. Ei. Ei nämä jätkät nyt osaa syötellä tänään ollenkaan. Mennään lyhyt syöttö pelillä sitten, mutta tempo nostetaan vaan extremely high. Sitten tehdään se vaihto, että otetaan Erik Tonne pois kentältä. Clark Village siihen tilalle. Ja Edwin Krona on myös pelannut heikon ottelun, 6,4 reitingi. Itse asiassa Bruno Gosendi on pelannut kyllä todella heikosti. Niin otetaan Mosa kentälle Gosendin tilalle. Gosendi 6,3, ei se näin pitäisi mennä. Nyt vaan pitää äijät painaa sinne ylöspäin. Push forward, man. Sekura. Riski. Nyt näyttää ihan hyvältä. Clark Vidic. Se oli muuten todella lähellä. Siinä taas. Vaihtoko vastustaja maalivahti? Ei sentään. Segura, Franco, Santini, ketä siellä nyt sitten oliko, mutta Santini sen sitten koppaa syliinsä pallon taas kertaalle. 70 minuuttia tulee kelloa ja meikäläiseltä on ääni lähdössä täällä. Tällainen kevät flunssa iskee. Demand more. Bukarestin highlight. Ei tiedä ikinä hyvää. Neljä minuuttia tulee kohta täyteen ja vastustaja kun pitää palloa, niin ei pojat, ei. Kyllä se HJK eurotarinat on loppumaisillaan tämän vuoden osalta. Geraldo ampuu nyt onneksi ohitte. Seuraavaan peliin vaihdettava Otso Virtanen maaliin. Ei toi Chima loistanut kyllä mitenkään tänään. Viimeisten kympin ajaksi kyllä tehdään vielä taktisia muutoksia. Arbillia. Namedji. Siitä riisto ja nyt se tasoitus sitten. Nyt on tultava. Ei tällä tilan ratkaisuilla tule kyllä mitään muuta kuin itku täällä managerilta. No siinä oli kyllä heikko syöttö vastustajaltakin. Riski pääsee siihen kiinni, mutta sitten se potkastaa pallo taas riskiltä pois ja Olteanu uudelleen pallossa. Nyt vaan pitäis se syöttötila katkaista. Bouahi, hieno peli. Loistava riisto siinä. Edwin Kronaa. Nyt sun pitää Edwini tehdä se maali sieltä. Ei mene millään nyt tänään. Meillä on molemmat topparit on saanut keltaisen kortin. Sitten pitää vähän nyt sanoa niille, että älkää
Äläkää hemmetti, riehuko siellä kentällä. On nostettava vaan lisää väkeä tonne maalin eteen. Bowa ja Clarkvidic molemmat saa tulla hyökkään. Tukee hyökkäyksiä tuolta alhaalta. Vaihtoja ei pystytä enää tekemään. Mä en ymmärrä, miten tuolla voi olla 6,9 reitingi tuolla veskarilla, vaikka se on pelannut mun mielestä kyllä heikon ottelu. Eikä saatu tuosta edes highlightia tuosta kulmapotkusta. Way to go game, way to go. Nyt sitten vaan mennään päälle ja prässätään ja linjat kaikki mahdollisimman ylös. Nyt täältä vielä se viimeinen Team and More. Muutama täällä on nyt fokusoitunut tilanteeseen. Krona Mosa. Clarkvidic ampuu ylähirteen. Siinäkö oli se tasoituspaikka, kun meni nyt tässä sitten ohi. Voi perhana. Epäonninen HJK kärsimässä kotikentällä tappio. Clarkvidic. Ja se on vapari vastustajalle. Hyvin ollaan saatu kyllä ottelusta kiinni täällä toisella puolella, mutta eipä tuo nyt auta. 2 minuuttia vaan lisäaikaa, nyt on nostettava noin meidän laitapakit hyökkäävämpään rooliin. Mokoena myös tästä attacking. Vaihdetaan riskiä kronaan laidat vielä lopuksi. 2 minuuttia aikaa. Minuuttia aikaa, kyllä se nyt vaan loppuu näihin lukemiin. Bukaresti tekee 2 vierasmaalia, se on erittäin vahvoilla mennä nyt sitten jatkoon tästä otteluparista. Ja saa totaalinen ihme tapahtuu. Seuraavassa pelissä saa kyllä totaalinen ihme juu tapahtua. Tää mun kurkkukipu, niin nyt ei oikein edesauta tätä selostamistyötä yhtä. En ole tyytyväinen tällä peliin. Se oli ihan niinku hirveetä kuraa. Jos on paljon huonoa, niin on myös paljon hyvääkin tähän jaksoon lisättävänä, sillä tästä ottelusta, jos pystytään voitto raapimaan, niin varmistetaan Suomen mestaruus jo tänä vuonna. Riku Riski on aika hyvällä vireellä ollut, tehnyt ekalla puolella meille 2 maalia ja johdetaan niiden turvin nyt KuPSia 2-1. Ja tämä voitto tosiaan varmistaisi Suomen mestaruuden, sen takia otin tästä nyt vähän maistiaispaloja yleisölle nähtäväksi tästä ottelusta. Tässä toinen puoliaika just pyörähti käyntiin ja hyvin alkaa meidän pikku pallorallilla. Tähän 3-1 maali tähän puoliajan alkuun, niin siinähän se olisi sitten, oi joi kun Erik tonne ampuu sinne ylähirteen, siinä oli jo todella lähellä. Suomen mestaruuden sinetöivä maali, niin sanoen. 60 minuutin kohdalla tehdään vaihtoja sitten. Roni Peiposesta sanoi apulaismanageri ensimmäisen puoliajan puolivälissä, että pelaa huonoa peliä, mutta niin se vaan Peiponen sitten syötti ton riskin toisen maaliin. Oli kyllä loistava keskitys. Ja sen jälkeen reitingi Ronilla nousi aika hyvin. Juan Alano, sitten nyt sitten vapauta Jude Aneke karkuun ja Aneke syötä siihen keskelle. Onko se rankkarin paikka? Kyllä se on Riku Riskille paikka ampua sitten rankkarista. 3. maali tähän peliin. Sinetöikö Riku Riski HJK Suomen mestaruuden kaudella? Vai ei, katsotaanpas mitä Riku Riski tekee, sinnehän se menee. Helsingin jalkapalloklubi on tämän kauden Suomen mestari aika varmasti. Tämän maalin jälkeen sen voi todeta kyllä. 3-1. Riku Riski ampuu vuoren varmasti sinne oikealle ylänurkkaan pallo.
Nyt tästä lennosta sitten vielä meidän tehojätkät Segura ja Edwin Kronaa kentälle vielä sinetöimään ne loppulukemat. 60 minuuttia kellossa ja nyt sitten jätkät vielä vaaditaan näiltä lisää. Kupsi on pelannut tätä, hallinnut tilanteiden lukemissa tätä peliä, mutta me ollaan tehty tästä se mestaruuden sinetti tälle vuodelle. Meillä pelaa puolustuksessa Joona Toivio ja Erik Tonne, Roni Peiponen ja Kristian Kojola, loistavaa ottelua. Riku Riski, 3 maalia tähän, aivan loistavaa settiä. Targetmanit pelaa nyt vähän heikosti. Vahid Hampo 6,5 ja Eero Markkasella oli 6,4 reitingi ekan puoliajana. No niin, ja nyt sitten Riski. Iskepä 4. maali siihen vielä. No Riskihän tekee pyynnöstä maalin vielä. 4 maalia. Ai, ai, ai. 15 maali tälle kaudelle Rikullekin. Hyvän näköistä touhua. Jos tää on one man show, niin se voi kyllä suoraan sanoa. Sitten Riski saa pallon. Pari askelta eteenpäin ja Fernando Castro yllätetty 4. kerran. Loistavaa esitystä. Highlightti suoraan aloituksen jälkeen vielä tähän 5-1 maali, niin leikitellään oikein. Siinä olisi nyt paikka. Edwin Kronaa. Vahid Hampo. Vahid Hampo. Hampo hampuu tolppaan. Voi voi voi. Kronaa ei tuohon ehdi. Kulipali kerkii sen siivoamaan sen maalin edusta sitten tyhjäksi. Ja nyt voi jo kyllä ylistää jätkiä. Se oli hieno, hieno suoritustaso kerrankin koko ottelun ajan. Tällainen samanlainen taso, kun saataisiin siihen seuraavaan eurokarsintapeliin, niin managerilla säilyisi usko vielä, mutta ne on vähän heikkoja otteluita ollut nuo viimeisimmät europelit. Sieltä se tulee, Riku Riskin 4 maalilla, HJK ratkaisee Suomen mestaruuden ja siellä juhlita. Loistava. Taas tuli lisää pokaaleita kaappi. Iina meikäläinen juhlistaa pokaalin kerä. Oli pakko ottaa tämä toinen osaottelu ihan eri päivänä kuville sitten. Pikkasen heikko se flunssa oli viimeksi, kun tätä pelailin. Nyt olisi tällainen tiimi lähdössä kaatamaan Dynamo Bukarestia. Joona Toivio on näemmä pikku injurissa, joten otetaan sinne Franco tilalle vaihtopenkille. Joo, se saa olla vaihdossa kyllä. Eli Otso Virtanen maalissa, Boa, meidän lainapelaaja David Eugene Boa. Oikea laitapakki, hyökkäävä rooli, Kojola ja O'Shaughnessy topparipari, Erik Tonne sitten vasen laitapakki, hyökkäävä rooli, Mosa ja Kosendi metsällänä tässä keskellä. Sitten mä pelaan 2 hyökkäävällä keskikenttäpelaajalla, eli ei oteta nyt 3 kärjen taktiikkaa, vaan Segura ja Juan Alano pelaa tuossa kärkiparin Markkana ja Krona alapuolella. Vaihdosta löytyy sitten heittää tulivoimaa kentälle, jos siltä tuntuu, että tällä ei saada tasotusta kautta 2-0 maalia, millä mentäisiin sitten jo yhteismaaleissa johtoon ja mahdollisesti jatkoon tästä, niin Kouano tuli loukkaantuneiden penkiltä takaisin, on vähän huonossa fitnessissä. Se on, fitness on 35, että sitä nyt ei, ei kun sharpnessi on 35, sitä nyt ei ihan heti kai heitetä kentälle alkuun. Se taisi olla 40 minuutin pelikunnossa. Mutta 4 hyökkääjää vaihtopenkillä, Clark Village, Roni Peiponen ja Diego Franco. Ja attacking mentaliteetti. Ja siitä lähdetään nyt, toivotaan, että saadaan heti ottelun mahdollisimman lähtövaiheelle toi maali tehtyä ja sillä yllätettäisi Dynamon pojat. Romanialaisjoukkueen kokoonpano näyttää aika samalta kuin viime matsissa. Ei hirveitä muutoksia. No, ei siinä. Mennään katsoa pukukopin kautta, että mitä tästä, löydetäänkö me täältä joku lääke. We of Dynamo Bukaresti after what happened in our last game. Go out and
Get revenge! Revenge! Kobe Kouano lepää, sillä ei ole vielä ihan täys kunto päällä, niin lehdistötilaisuudessa ennen ottelua sanotaan vaan, että Kobella on pikku lepäys tauko päällä. Demand more heti tästä ottelun alkuun. Nyt sitten täräytetään pojat sitten lukemat tasoihin. Vastustajan sivuraiheitto syvällä omalla puolustusalueella. Siitä karvataan pallo pois. Eero Markkanen, Bruno Gosendi, Juan Alano. Täällä nousee Boa. Boa ei saa palloa, mutta saa sen sitten loppujen lopuksi uudestaan. Juan Alano. Alano Bouahille uudestaan. Keskitä sinne maalille. Markkanen ei saa puskettua maaliin. Gosendi, Mosa. Gosendi uudestaan. Alano ja Boua pallottelee keskenänsä. Boua hajaa sisään. Ampuu yli maalin. Hyvä alku HJK:lta. Painetta sinne vastustajan päätyy. Hyvä. Just tällaista. Justiinsa tämmöistä vaaditaan. 6 minuuttia kellossa. Meillä on pallohallinta nyt kuitenkin jotenkin hallussa tässä. Jahas, Erik Tonne kulmapotku. Lukemat tasoihin nyt pojat. Ei tuu Gosendi. Hakee sen pois. Helppo syöttö Bouahille siihen viereen. Kojola Boua pallottelee. Segura. Segura menettää pallojen Namedji. En tiedä mitä siinä nyt teki Namedji. Lopetti juoksun totaalisesti keski. Löytyykö omia Mosa? Osalta huono haltuunotto ja se pomppii sitten vastustajalle. Sitten Santinin kautta lähtee. Ei lähde mihinkään, vaan Edwin Krona hyödyntää Santinin virheen. Ja vie meidät 1-0 johtoon ja tasoittaa maalit, mutta siellä on Dinamolla 2 vierasmaalia, niin me vaaditaan lisää äijiltä. Ja sekä tätä heti vaatii lisää. Get creative, mä tuolta huudan mieluummin. Edwin Kronaa siinä pääsee hyödyntämään vastustajan veskarin virheen. Jahas, heti tulee highlight aloituksen jälkeen. Tai siis maalin jälkeen, anteeksi. Geraldo Arbilia. Tässä ottelussa ehkä riittäisi 2-1 voittokin, mutta mitä tekee Kronaa? Se on nyt hyvällä pelivireellä, Edwin. Sinne vaan keskelle. Löytyykö omia? Eero Markkanen. Oi. Siinä on lähellä. Mihin se osui? Tolppaanko se osui? Kattelin, että se olisi tullut tuolta mainosplakaatista takaisin, mutta 10 pelattu ja HJK:han hallittee tänään tätä ottelua. Mä en ole ihan satavarma, että meneekö tämän ottelun voittaja sitten. Ei se. Mitäs tässä tapahtuu? Willy Namedi työntää jotain pelaajaa ja miksei tosta tullut tota Willy Namedi, se on vastustajan pelaaja. Push it another player. Vai työnsikö joku muun pelaaja sitä Namedia? Varmaan työnsi sitten, se oli niin päin. FM nyt ei oikein vaan rekisteröinyt tota. Vähän huonosti kirjoitti sen tänne alas. Mä vähän ihmettelin, että pallo on verkossa ja ei vaan hyväksytä si innokasta pelaamista tuolla meidän jätkiltä kärkipäässä. Ja niin se pitää ollakin. Tästä pitää vielä 1 maali ainakin tehdä, että olisi chanssit mennä jatkoon. Niin piti sanomani sitä, että mä en ole ihan varma, että meneekö tämän ottelupari voittaja sitten suoraan lohkovaiheeseen jo täällä Eurooppa-liigassa vai joudutaanko tässä vielä karsimaan. Ihan satavarma en ole siitä. Ja nyt on vastustajalla kyllä pallohallinta prosentti nousee. Siinä on se, jota torpattiin äsken tuo toisessa päässä sillä, että hylättiin maali. Pieros. Pieros ei pääse yllättämään. Noissa vaiheissa on, mä oon aina valmis huutaan, että demand morea, mutta kun ei pääse vielä. Vielä ei päästä. Taas vähän hitaammaksi tätä tempoa. Play out of defense vaan. Nyt päästään huutaan demand more. David Boua, pressured by the feedback, mutta muut äijät oli kyllä ihan hyvällä fiiliksellä. Edwin Krona. Kronaa siinä karkaa vartioijaltaan. Nyt on Eero paikka ampua ottelutasoihin, mutta ei vieläkään onnistu. Markkanen perhana, sun olisi pitänyt tehdä se tasoitus sieltä.
Tai vierasmaalit olisi mennyt nyt tasa. Ja sitten on vastus täällä vaarallisesta paikasta. Vapari, se leijailee ylähirteen ja siitä ohi maalin onneksi meidän kannalta. Puoli tuntia pelattu ja hyvin ollaan saatu nyt kyllä vastustaja paineeseen. Eero Markkanen, nyt on tultava maali ja ylähirressä käy sekin. Ai kun on huonoa tuuria. Erik Tonne Mosalle sivura ja siihen viereen. Mosa löytää Juan Alanon. Segura. Kosendi. Bruno ampuu meille 2-0 johtolukemat. Nyt aletaan vähän pelaa varovaisempaa peliä. Keskitytään vastahyökkäyksiin. Distributetu fullbacks vieläkin tossa. Mutta vastahyökkäys peli nyt. When possession has been lost, otetaan regrouppi. Eli nyt aletaan varmistelemaan tätä meidän tärkeää johtoa. 2-0 lukemat. Ja nyt on vierasmaali tasan ja meillä on yksi maali enemmän, kun me tehtiin kotipelissä se yksi maali. Tällä oltaisiin menossa jatkoon, mutta no, Dinamo on vaikea joukkue pelata vastaan. Hetikö ne nyt sitten pistää lukemat maalien valossa tasoihin tästä? Ai niin, nyt voisi muuten... Jos highlightti nyt loppuu nopeasti, niin otetaan tuolta meidän hyökkäävät laitapakit puolustamaan. Ja nyt ne menee vähän turhan innokkaasti palloon kiinni. Hyvä nousu Olteanulta. Mosa suoraan vastustajalle Arbilla. Ja se pomppii siinä. Pomppii onneksi, meidän onneksi ohi maali. Nyt taktiikat. Nyt jatkat vaan niinku... Ei nousta enää tukee hyökkäyksiä, vaan support-rooli. Segura myös pudotetaan supporttiin tuohon. Rosendin marking tackling, joo, se voitaisiin pudottaa deep line playmaker defend. Ja Mosasta tehdä box to box. Se tekee töitä nyt sitten näiden molempien boksien välillä. Aletaan siis nostaa stay wideri pois käytöstä näiltä. Ja more direct passing myös pois. Nyt se semmoista niin kuin erittäin varmaa pallon kanssa työskentelyä vaan. 35 minuuttia kellossa, saada toi pallohallinta takaisin itselle. Se vaan putoo nyt siellä. Time wastingi käyttöön vielä, että potkitaan sitä joka paikasta vaan ylitte, että ärsytetään tuota vastusta, pelataan mahdollisimman ärsyttävällä tavalla vastustajaa nähden. 2-0 HJK menossa toistaiseksi näillä lukemilla jatko. Vastustajalla aika väsyneitä äijiä, meillä on konditionit huomattavasti paremmassa kunnossa. Se oli erittäin hyvä ensimmäinen puoliaika äijiltä. Joukkue pelaa ihan hyvää ottelua. Mosa alkaa pikkasen olemaan väsyneellä jalalla liikkeellä. Nyt oikeastaan vaikka se saa olla kyllä metsällä supportti. Meillä ei ole kyllä vaihtaa sitten ketään keskialueelle tilalle, jos tuo Mosa tosta nyt väsyy. Pelataan vähän turha hyökkäysintosella kokoonpanolla tänään. Huono homma sinänsä. Bruno Kosendi loistava ensimmäinen puoliaika. No, toivottavasti Mosa nyt jaksaa. Timat Mooria vaan täältä heti kättelyssä. Jännä nähdä, millä mentaliteetillä tää Bukurest nyt lähtee hakemaan tasotusta yhteismaaleihin. Ja tulee heti vaarallisesti pallo tonne meidän 16 sisään, mutta siinä oli Otso Virtanen erittäin loistavasti hereillä. Olteanu tuo palloa uudestaan sinne. Geraldo. Jännittää.
jännittäviä hetkiä eletään ottelu toisen puoliajan alussa. Erik Tonnekin alkaa väsyä. Nyt alkaa vastustaja rummuttaa sitten sinne tilanteita. Hei, siitä tulee pallonriisto. Edwin Krona ei tuohon lähde. Kukuresti tulee uudestaan. Me annetaan ehkä niille nyt vähän turhan paljon tilaa tuolla. Nyt on Geraldolla paikka ampua se tasotussa. Siittähän se sitten tulee. Annetaan niille ihan turhan paljon tilaa leikkiä pallon kanssa. Siinä vähän epäonnistuu Erik Tonne puskussa ja se menee suoraan vastustajalle. Nyt nostetaan tota meidän linjaa uudestaan. Otetaan niiltä tila pois. Pidetään kautioushyökkäystaktiikka nyt sitten kuitenkin. Counterpressi päälle tuolta. Nyt on lukemat sitten tasan. Molemmat on tehnyt 2 vierasmaalia ja 1 kotihäkin, niin lukemat on sitten sitä myöten selvä. Ottelu jatkuu. Erik Tonne alkaa olla nyt niin väsynyt, että se on pakko ottaa vaihtoehtoja. Clark Village, tervetuloa jatkamaan. Nyt on pakko kyllä nostaa meidän hyökkäystä. Ei tässä nyt ruveta mitään jatkoaikaottelua odottelee, vaan rohkeasti pelaa Deep Line Playmaker supportiksi Bruno Kosendien. Markkanenkin alkaa olemaan kyllä aika väsynyt ja se on pelannut heikosti, niin pitäisikö sitä riski nostaa tänne hyökkäykseen. Ja se kuura taas attacking rooli. David Bowa tehnyt paljon virheitä. No niinpä näyttää. Roni Peiponen sinne tilalle sitten vielä. Kolmas vaihto on tehty. Nyt on kaikki vaihdot tehty ja vaaditaan äijiltä lisää 56 minuuttia kellossa. Nostetaan taas äijät hyökkää. On mentävä taas. Time wastingi pois. Be more expressive pois käytöstä tuolta myös. Whipped crosses. Vielä kaivatte jätkät jostain. Sivuroja meille. Alano. Juan Alano! Kyllä! Nyt tää peli auke sitten taas. Defensive. Joi. Nyt vastustajan on pakko tehdä 2 maalia, että ne menee tästä jatkoon. Suuton saitti hit early crosses. Distriputte tonne vaan. Pelataan sitä palloa ylöspäin ja kaikki noi käyttöön ja vielä ei päästä tota kattoa, kun pakko katsoa tää maali hidastus. Peiposen sivuraja, just vaihdosta kentälle tullut Roni Peiponen. Juan Alano ajaa vetopaikkaa ja yllättää totaalisesti. Santini kyllä siellä kattelee ja levittelee käsiä, että hetkinen pojat, mitähän tässä pääsi käymään. Tunti kellossa. HJK tulee. Defend. Sekura pudotetaan alaspäin, pelaa tästä Atlaset Playmakeria. Juan Alano. Yritetään saada keskialue haltu. Riku Riski Shadow Striker. Juan Alano. Advanced Midfielderi. Näyttö. Vaihdetaan noitten puolia. Koska täältä
Segura hyökkää tosta. Kosendi vielä defend roolille tuohon. Harmi, ettei ole nyt heittää tänne puolustavaa keskikettä pelaajaa tilalle. Mutta se on näillä mentävä nyt. Vastustajan on pakko tehdä kaksi maalia. Meillä on nyt vierasmaaleilla johto. Tästä tuli ihan uusi ottelu. Aivan uusi ottelu. Jätetään toi viimeinen huuto. Edwin Krona ottaa keltaisen kortin ja käydään sanomassa sille, että ease of tackles. Ease of tackles. Riski shoot more often. Juan Alana shoot more often, koska sä oot tehnyt jo yhden tykkimaalin, niin... Ai. 66 kellossa. Vastustaja tekee vaihtoja. Geraldo hiton väsynyt. Namedi hiton väsynyt. Saloma on hiton väsynyt. Meilläkin alkaa kyllä keyplayerit olemaan aika väsyneitä. 70 minuuttia tulee täyteen. 73 minuuttia täynnä. 75 minuuttia täynnä. Yllätystä ollaan nyt kyllä melkein tekemässä. Tää näytti aika huonolta tuossa ensimmäisen osaottelun jälkeen, kun vastustaja pääsi tekemään kaksi vierasmaalia, mutta nyt tämä näyttää erittäin loistavalta. 81 minuuttia täynnä, 82 minuuttia, nyt ne otti kaksi kärkihyökkääjää sinne. Very defensive ja team instructionista. Tempo kovemmaksi. Ei vielä pudoteta linjoja kyllä alemmas. Vili Namedi. Jaha, siellä on O'Shognesi nyt merkkaa Vili Namedia. Vaihdetaan O'Shognesi ja Kojolan puolet. Josko se auttaisi. Tässä otetaan täältä. Otetaan toi Mark Specific Playeri pois kokonaan. Se on ehkä vähän turhaa nyt. Kyllä. Kyllä se hyvältä näyttää. Vielä loppuajaksi Demand More. Ai. 4 minuuttia lisäaikaa. Ei tuu vastustajalle highlightia. Niin se kello vaan kuluu HJK:n puolesta taas. Kerrankin. Sekuralla kulmapotku meillä vielä. 0,5 minuuttia kellossa aikaa. Krona. Ja Krona käsi koitti siinä maradonamaisesti täräyttää palloa kädellä maaliin, mutta sieltä se tulee. That's the game. HJK shot themselves in the foot after losing the first leg at home, so for them to turn this tie on its head in this manner is quite a surprise. A fantastic achievement on their part. Romanian football gazette kaveri. Se oli loistava. Loistava peli äijiltä, juman kautta. Se oli erittäin loistava. Kattokaa täältä Jason Clark Village vaihdosta, kun mä katsoin väärää riviä. Bruno Gosendi 8,3. Joaquin Sekira 7,3. Edwin Krona 8,6 toisella puolella. Eiku final rating, joo. Eli se paransi otteita ihan pirun paljon. David Bowa he kyllä niinku pelas huonosti. Mä sanon sille, että you weren't at your best today and deserved to come off. Noin. No se hyväksy ton kommentin. Sama juttu, Eero Markkanen pelas aika kehenosti. Ja myös Mosa pelas kyllä toisen puolen ajan aika huonosti. Sitten mennään katsomaan, että mihin tää nyt sitten meitä vie. Mihin tää meitä vie? Siellä se on. 3-4 yhteismaalit. Tehtiin vieraissa yksi enemmän kuin ne teki vieraissa. HJK win in Europe League.
Champions fourth qualifying round. HJK are through to the group stage. Kyllä. Saatiin sentään jotain europelejä vielä lisää tälle kaudelle. Yes. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Mennään katsomaan se arvonta sitten, että ketä tulee kaudelle taikka tuonne groupstakeen, eli lohkovaiheeseen vastaan. Se on aina jännä juttu, että ketä sieltä on tulossa. 2,92 miljoonaa saatiin rahaakin. Yes. Nyt on hyvä vaihe painaa tälle videolle isosti yläpeukkuun. Taas oli loistava venyminen HJK-joukkueelta. Sitten olisi arvonta vuorossa, että ketä otetaan groupstakessa vastaan. Tässä on hyvä tämmönen hetki nähdä, että meiltä lähtee äijä maajoukkueiden palvelukseen. Jason Clark Willis lähtee ihan Kanadan maajoukkueen palvelukseen suoraan. Ja David Bowie, Matt Smith menee alle 20, taikka Italian 20 ja Walesin under 21. Eikö tämä David Bowie mukaan ollut ranskalainen pelaa? Eikö se on italialainen? Noniin. No niin. Jotenkin sellainen fiilis tuli, että se olisi ollut ranskalainen. Eipä se nyt sitten ollut. Eipä siinä. 12. HJK on yksi 12 joukkueen tiimeistä, jotka kolmannessa arvontaryhmässä. Se on kolmosryhmässä ollaan. Eli A-sta L-ään on ryhmät ja neljä tiimiä jokaiseen ryhmään arvotaan. Täällä on aika kovia joukkueita. Ykkösryhmässä on Borussia Dortmund, AS Roma, Chelsea, Schalke, Tottenham, Lyon, Napoli, Atletico Bilbao, Valencia Sport. Kakkosryhmässä on sitten Anderlecht ja FC Köpenhamina, Olympiakos, Fenerbahçe, Red Bull Salzburg, AEK. Kolmosryhmässä, jossa me ollaan, niin muun muassa Everton. Me ollaan Evertonin kanssa samassa ryhmässä, Torinon kanssa samassa ryhmässä. Joo. Nyt, mutta kun Draw Next Team, katsotaan nyt alkuun tuosta kaksi ekaa tiimiä joka ryhmään valmiiksi. Se olisi ehkä tänne haluaisi kaikista eniten, siinä olisi NS-helpoimmat. Tuossa olisi ehkä toistaiseksi helpoin ryhmä. Ja sitten ehkä tämä. A, E taikka G. Ahan nyt heti HJK. Come on. Ei, Legia. Puolan pojat menee sinne. Young Boysit menee Group B:hen. Everton meni tonne. Valencia, Fenerbahçe ja Genki. Ei, Feyenoordi vei sieltä paikka. Zenitin kanssa olisi muuten hauska ottaa uudelleen yhteen. Ei päästä siihenkään. Jahas, Napoli, Blitzen ja HJK. No, it's a doable group. Katsotaan sitten, kuka sinne neljänneksi otetaan. Austria, Wien. No, ihan semmoinen hyvä lohkohan tuo on. Varmaan mielenkiintoisia otteluita kaikki. Napoli, Blitzen. Austria vien. No, semmoinen lohko tuli Eurooppa-liigaa. Painakaa videolle nyt peukkuja. Kanavaseurantaa, jos se ei ole. Ja jos teillä on massia, niin liittykää Tinken kanavan tukijoiksi. Eli missä se nyt on. Jossain siellä on se liity-nappula, niin se meinaa sitä, että muutaman euron kun maksaa kuukaudessa rahaa, niin se pärähtää mulle sitten sellainen sponsorituki mun tililleni. Mä haluan tehdä näitä pelivideoita työkseni, niin se olisi kyllä ihan siistiä, että jos tulisi näitä, liittyisi porukkaa paljon, niin se tarkoittaisi sitten sitä, että mä tekisin työkseni näitä pelivideoita. Ei tarvitsisi enää juoksennella ralliautojen perässä tuo mettissä ihan niin paljon, kuin mä nyt juoksen. Ja motivoisi totta kai, että tekee pelivideoita enemmänkin. Mutta se on nyt vaan iso kiitos kaikille, jotka olette tilannut kanavan. Iso kiitos niille, jotka painatte yläpeukkuja ja kommentoitte näihin videoihin. Ja heittäkää ihmeessä kommenttia, mitä mieltä olette tästä lohkosta. Olisiko tällä HJK-tiimillä chanssit mennä tästä vaikka playoffeihin?